He olivat elokuvan perttejä, mutta nyt he ovat eksperttejä. He katsoivat raidia ja heistä tulee kohta lampertteja, mutta nyt he ovat elokuvan eksperttejä ja he katsoivat raidia. Pienet sille. Joo. Tervetuloa siis tähän erikoisjaksoon elokuvan eksperttejä. Mehän ollaan nyt tässä vähän niin kuin John Woo-maratonin keskellä, mutta sitä ennen nyt vedettiin tähän tämmönen ride. Pikka katsais, koska ensinnäkin kanavan katsoja Miikka sieltä sitten eräänä Cinemadrome-keikkana sitten heitti mulle nää, että tässä on lahjoituksena nää, että olisi kiva saada näistä arvostelut. Ja sit Jerekin sai sieltä jostain tietoja siitä, en mä varsinaisesti sulle sanonut näistä. Taisinpa nähdä teidän Raulin kanssa tekemän videon, jossa sitten, että jaha, raidia on tulossa sitten. Niin, että. ja Jere sitten ilmoitteli siinä, että häntäkin kiinnostaisi sitten tämä Raidin läpikäynti, joten tässä jaksossa siis käydään läpi siis tämä sarja, 12-osainen Ylen tuottama sarja sekä sitten muutama vuosi sen jälkeen tehty Raid-elokuva sitten, jep. Kyllä. Eli 99 oli vuosi, kun Yleisradio sitten tuotti tämän sarjan sitten ja Harri Nykäsen kirjoittama kirja on tässä, tai kirjasarja pohjana, mutta oliko se niin, että tämä sarja on niin kuin sarjaa varten tehty tämä tarina? Molemmat näistä tarinoista ovat originaalitarinoita, molemmissa on vaan otettu ihan jutokseen tosiaan hahmoja kirjoista. Joo. Ja tosiaan mä aikanaan pitkään luulin, että tosiaan tämä elokuva perustuu Raid ja Legionalainen kirjaan, mutta tosiaan tuossa sitten taustatyötä tarkistellessa kävi ilmi, että eihän se siihen perustu, siellä on vaan se legionalainen hahmo. Mutta tosiaan hahmoja sieltä, hahmoja täältä ja kokonaisuus on sitten tehty ensin tämmöiseksi niin kuin massiivisemmaksi minisarjaratkaisuksi ja suosiohan oli aivan järjetön. Joo, ja siis ja Miika siellä, jos katselet, niin sä et ole ensimmäinen, joka kysyy multa, että niin kun, onko sä ikinä katsonut Raidia, että onko sä ikinä tehnyt video siitä. Mä en ollut ikinä katsonut Raidia, ja siis todellakaan en ole asunut siinä mielessä tynnyrissä, että kyllä mä oon ollut tietoinen tästä ohjelmasta, mutta jotenkin vaan on niin kuin jäänyt kokonaan välissä, koska mun motiivi on lähinnä se, että siis mä en ole mikään Nordic Noir ylin ystävä ja siis mä jotenkin aina käsittänyt, että Raid on joku poliisi tai siis niin kuin yksityisetsivä tai joku ja jos tää on niin kuin joku tämmönen vähän niin kuin komisariopalmu juttu, niin mä oon sen, okei, varmaan ihan hyvä, näin, eikä kyllä mä voin katsoa, mutta ei nyt ole vaan tullut vastaan, mutta kiitos sinne tosiaan Miikalle, nyt tuli vastaan ja kyllä mun täytyy sanoa, että tää oli tosi kiva katsoa näin ja tykkäsin tosi paljon kyllä. Joo, siis voidaan sanoa aika vakavalla naamalla, että monta monitusta kertaa minulta on kysytty parasta suomalaista TV-sarjaa kautta aikaan ja jos ei tosiaan komedioita ja tämmöisiä vastaavia lasketa, niin mä olen aika monta kertaa sanonut, että kyllä se on Raid. Muuten sanoisin Speedy Show. Speedy Show. Joo, kyllä mäkin voisin aika lähellä, no en mä nyt kauhean montaa niin kuin suomalaista sarjaa varmaan koskaan katsonut kokonaan, mutta tää on näitä harvoja tämmöisiä minisarjoja siis, mikä nyt on tullut katsottua ja siis tämmönen rikossarja, ainakin omassa genressään ihan taatusti kyllä niin kuin ykkösiä kyllä. Joo, ja siis mitä tähän Nordic Noir-politiikkaan tulee, joka siis räjähti ihan käsiin tuossa joskus 2010-luvulla ja tälleen, niin tosiaan, tää ei todellakaan ole ensimmäinen, että niitä oli huomattavasti ennen tätäkin. Muun muassa Kai Lehtinen oli tämmöisessä sarjassa kuin Rap Man joskus 90-luvun alussa, muistan sen joskus telkkarista nähneen ja Tommi Korpela oli tämmöisessä Nortia-nimisessä poliisisarjassa, niitä tehtiin muistaakseni 2 minisarjaa tai jotain tämmöistä ja onhan näitä ollut vaikka ja kuinka, ja vaikka tämäkin oli niin kuin jättimäinen menestys, niin tämäkään ei niin kuin vielä laukaissut semmoista Nordic Noiria tai muuta vastaavaa viehätyksenä, että se tuli sitten huomattavasti myöhemmin ja siitä saadaan aika pitkälti kiittää kaikkea muuta kuin suomalaisia. Kyllä se tuli tuolta niin kuin naapurimaista. Joo, mutta sen kummemmin siitä, niin tämä ottaa minun mielestä siihen nähden todella hienoja askelia siinä suhteessa, että vaikka tässä on ongelmallisia hahmoja, mikä on Nordic Noirin yksi tämmöisiä, voisiko sanoa, että kulmakivielementtejä, että aina pitää päähenkilöllä olla jotakin todella rampauttavia yksityiselämän ongelmia. Tässäkin sellaisia on, mutta niitä ei mehustella se enempää, vaan ne on niinku arkirealismia elämää ja se kaikki kuorutetaan semmoisella todella kuivakalla ja eipä paikkapaikoin jopa vähän synkeäköllä, hirtehisellä huumorilla. Joo, kyllä, nimenomaan. Se oli ehkä mikä vähän yllätti mua. Tää niinku nimenomaan tämmönen vähän niin kuin kaurismäkeläinen tämmönen.
Mutta ei ihan niinkään. Mutta siis se, että tää on aika humoristinen sarja ja myöskin se, siis kuinka mä ihailen sitä, että kuinka hyvin tää on kirjoitettu. Ja sillä niin kuin, tosi niin kuin minimalistisella dialogilla saadaan aika paljon asioita aikaiseksi. Ja jos nyt ehkä, me ollaan tässä jo aloitettu tää analysointi, mutta niin kuin siis se, mistä tää kertoo, on siis Rapman, eli Ride. Eli Kai Lehtisen esittämä tämmönen niin kuin ex-konna sitten tulee Ruotsista Suomeen. Ammatti ja tapa rikollinen. Ja se, tää on aika monimutkainen tää kuvio ja ei ihmettä, tässä menee 12 jaksoa eikä nyt varmasti kaikkeen pystytä niin tähän niin koskemaan mitä tässä tapahtuu, mutta se, hänen vanha kaverinsa Uki sitten, joka on ollut sitten Raidin tyttöystävän isä muun muassa, niin se sitten vähän niin kuin kutsuuko sinne hautajaisiin tai muuten vaan sinne niin se kutsui Raidin paikan päälle, koska hän epäilee vilpittömästi, että hänen itsemurhan tehnyt tytär olisikin murhattu. Ja se oli töissä siellä Eskon nimessä firmassa sitten, joka on vähän niin kuin tämmönen Nokia, eikä ihan vähääkään. Paralleeli, kyllä. Ja samaan aikaan poliisia sitten selvittää tätä poliisin ampumista suorassa lähetyksessä, eli komissaria Jansson ja sitten hänen siellä sitten vanhempi konstaapelit on Huusko ja Susisaari on siinä sitten apuna. Siis tämä sarjahan alkaa niin kuin ihan järjettömän hienosti siinä mielessä, että jos hypätään nyt sinne vuoteen 1999 tosiaan, että sä et tiedä sarjasta mitään muuta kuin sen, että okei, tää on joku rikoshomma, tästä on paljon puhuttu, että tää tulee olemaan iso ja kova juttu, okei, telkku päälle, siinä se alkaa. Siinä kasataan TV-haastattelua, live-haastattelua ja saman tien kun haastateltava pääsee penkkiin siihen ja kamera käy, niin saman tien kuuluu laukaus, ikkuna paskaksi, luotiohtaja kaatuu suorassa lähetyksessä siihen. Joo, kyllä. Siitä alkaa sarja. Vaikuttava ja se on hieno aloitus se. Ei voi sanoa varmaan, että kauhean usein suomalaisessa sarjassa on tämmöistä nähty ainakaan alussa. Ei liian usein. Mutta siitä sitten alkaa purkautua tämmöinen vyyhti erilaisia tapahtumia sitten, jossa nämä sitten periaatteessa kaksi instanssia, nämä poliisit ja sitten Raid ja Uki, ne pikkuhiljaa pääsee niin kuin lähemmäs ja lähemmäs tätä, että totuutta. Niin, mitä siellä nyt taustalla sitten onkaan se Esko, niin siellä on kaiken näköistä juonittelua ja sanotaan näitä se menee niin kuin valtiollisellekin tasolle sitten. Hyvin korkealle. Kyllä. Hyvin korkealle ja siinä on, ja yksi mikä tämän sarjan suola on siis niin kuin monipuoliset sivuhahmot kyllä. Ehdottomasti. Ratsumies eli tää rekkakuski. Kyllä, Markku Maalismaan ratsumies, aivan ykköshahmo. Juha Mujeen, pornokauppias Sundman, tosiaan Esko Salmisen Uki Kukkamaa. Ihan loistava. Ihan mahtavia hahmoja. Siis. Sitten tietysti Tarja, jota näyttelee tää tunnusbiisin laulaja Mari Rasila. Rantasila. Rantasila. Joo, Rantasila, niin se on kanssa siinä ja sitten oli tää, mikä se oli se turkulainen, mikä tulee, se tarkastaja tulee sinne täsmäröimään poliisin toimintaa sinne. Niin, tämä Westmark. Westmark, joo. Ja siis tässäkin tulee tämmöinen hauska yksityiskohta, niin mikä sivutaan koko ajan, että se, niin kuin, poliisit joutuu menemään johonkin kurssitukseen niin kuin, sen takia, koska näin nyt on vaan määrätty niin kuin, byrokratia käski. Joo, ja siis tämähän siinä, hienointahan tässä on just nimenomaan se, että kun tosiaan tämä iso vyyhti, mikä olisi tarkoitus pysyä salassa, niin tosiaan lähtee purkautumaan juurikin sen takia, että tämä Raid sekoitetaan tähän pakkaan, koska hänen tämä ex-tyttöystävänsä on ollut Eskonilla töissä ja sitten myöhemmin päätynyt oman käden kautta lähtemään tästä universumista ja isi uskoo, että ei ihan omaehtoisesti näin tapahtunut ja poliisit rupeaa selvittämään samaan aikaan poliisimurhia, jotka hyvin nopeasti tosiaan silotella, että joo, ihan oli tämmöinen kolmiodraama homma täällä taustalla, joka olisi varmasti mennyt läpi, ellei tosiaan siellä olisi ollut tämmöisiä niin kuin Janssonin tyylisiä hahmoja, jotka niin kuin haistaa paskan ilmassa. Ja ellei näitä olisi tapahtunut yllättävän usein niin kuin pienessä ajassa. Kyllä. Myöskin ne jokut pojat, mikä ammutaan siihen johonkin hiekkakuopalle. Niin, koska ne oli varastanut sitten vähän väärän salkun väärästä autosta sitten. Kyllä. Ja siitä tulee sitten keskiö tästä, että niin kuin periaatteessa salkusta sitten löytyy tätä tavaraa sitten. Joo. Ja siis tosiaan just tämä, että miten sitä poliisin toimintaa yritetään tavallaan niin kuin hiekottaa, on just se, että joku keksii jossakin korkealla, no hetkinen, niillä on nämä kurssit suorittamatta, nyt murhatutkimukset seis ja kurssille siitä kaikki ja tosiaan se homma menee niin kauan läpi, kunnes joku vahingossa vuotaa sen lehdistölle, että hetkinen, murhatutkimukset ei etene, kun meillä on näitä koulutuksia ja kaikkea tämmöistä. Tämä on
miellyttävän monitahoinen tämä Joo, sarja. ja siis Tässä tapahtuu ihan järjettömän paljon kaikkea tuommoista. Tavallaan mulla tulee vähän mieleen sitten myöskin toi amerikkalainen sarja toi The Wire. Sekin on niinku sellainen periaatteessa niinku poliisisarja, missä ratkotaan rikosta, mutta siellä niinku pinnan alta löytyy niinku tosi monitasosta niinku tämmöistä yhteiskunnallista asiaa ja myöskin niinku siis runsaiden sivuhahmojen kanssa kerrotaan niinku sanotaan eri yhteiskunnan eläjien niin kuin arjesta. Kyllä. Perse arska. Loista. Aina perseelle käy jotain, kun joko siellä ammutaan tai joko se osuu naula perseeseen. Parhaassa tapauksessa taivaalta putoaa kuuma pultti suoraan perseeseen ilman mitään syytä. Joo, ja sitten se on ehkä mun suosikki tämä Maradona sitten, mikä on pieni rooli, mutta siis vähän tämä yksinkertainen sälli, mikä joka paikassa vaan jalkapalloilee. Jos tässä on tämmöistä tietyllä tavalla helvetin hienoa niin kuin katujen elämäkuvaa niin kuin siinä mielessä, että joku Esko Salmisen Uki Kukkamaa on vanha juoppo, joka on sitten saanut pikkasen itsensä niskasta kiinni ja elämää eteenpäin ja tälleen. Ja persearskat ja kaikki tämmöistä, ne on niitä katudensoja ja keisari on tämmöinen kylähullu, joka asuu kaatopaikalla ihan vain jostain sen takia, koska hän voi. Että siellä hän kokee inspiraatiota. Ja sitten on tämä Maradona, jonka niinku yksinkertaisuutta ei ikinä selitetä, miksi se on tämmöinen hahmo. Niin miksi vuodesta toiseen voi olla niin kuin se jalkapalloilee kesät talvet kadulla? Vetää sitä futista se quote unquote yli 10 kertaa päivässä nämä kadut ympäri, se näkee kaiken. Just tuommoista todella näppärää se pikku nirhaamista. Sitten tässä on myös hyvä pahiskavalkaadi. Mä tykkäsin kaikista näistä, mitä mä näyttelijöitä tiedän, mutta niin kuin kaikista näistä vanhoista äijistä, mitkä on näitä periaatteessa pahisporukkaa. Ja sitten tietysti Hammar, joka oli toi Lapinlahden... Tapio Liinoja. Niin, eikö se ollut Lapinlahdelle linnuista se yksi sälli? Niin, silläkin on hauska tämmöinen niin kuin tietynlainen pahismaneeri, niin kuin ihan suoraan amerikkalaisista elokuvista, että hyräilee sitä biisiä. Mä jopa menisin kuule sanomaan ihan suoraan, että tässä on ihan järjetön määrä myös niinku Italo-western tribuuttia. Joo, siis aina toi on niin spagu-western juttu, tiedätkö, että pahis hiplaa asetta ja se ei malta olla hyräilemättä tai tanssimatta tai jotain. Se on suoraan spagetti-western. Joo, ja siis tässä on paljon muutakin justiin, niin esimerkiksi teemabiisi. Teemabiisi on hyvin Morricone henkinen, siis sarjan intro, mikä tosiaan on siis lähikuvaa kitaran tuosta aukosta, missä tosiaan soittaa tämä ohjaaja Tapio Piirainen itse tämän sarjan tunnaria, niin se on ihan suora tribuutti Howard Hawksin tolle Rio Lobo-elokuvalle. Tässä on se ikoninen kuva John Fordin Etsijöistä, missä on freimattu hahmot siihen oviaukkoon ja kamera kulkee taaksepäin. Järjetön määrä tosiaan westerni sekä amerikkalaiset että spagu-western-tribuuttia ihan niinku loputtomia asti. Puhumattakaan siitä, että päähenkilö soittaa huuliharppua. Kyllä. Ja yhdessä kohtauksessa se katselee huuliharppukostajaa. Juurikin näin ja muistelee repliikkejä ulkoa. Kyllä. Mutta siis mä väittäisin myös, että tässä on yhtymäkohtia myös John Woon elokuvaan Killer ainakin, koska siis ensinnäkin meillä on tämä niin kuin päänaishenkilö, joka on sitten myös laulanut elokuvan tunnusmusiikin, kuten Killerissä. Ja myös Killerissä päähenkilö soittelee huuliharppua. Ja myös Killerissä niin sanotusti loppuvälien selvittely on kirkossa. Kyllä. Niin, kyllä mä veikkaan, että tämä tosiaan ohjaaja toi Tapio Piirainen on nähnyt kyllä paljon leffoja ympäri maailmaa. Ranskasta, Italiasta, Amerikasta ja myös Hongkongista. Se on täysin mahdollista. Sanotaan näinpä, että kyllä tässä näitä viitteitä on. Siksi se varmaan toimiikin, että sä otat maailman elokuvista tavallaan niin kuin parhaat palat, mutta sitten twistaat ne tämmöiseen suomalaiseen yhtymäkohtaan. Ja yksihän semmoinen niin kuin tosiaan hyvin suomalainen aspektihan tässä on, tämä on niin kuin loputtomasti quotattava. Siis niin kuin ihan loputon määrä sekä koomisia että myös niin kuin järjettömän siistejä repliikkejä jäänyt mieleen tästä. Niinpä, tuskinpaa. Vaikea sanoa. Joo, siis se on hauska tämä raidihahmo. Siis se on tosi harvasanainen sälli ja se, mikä se toistelee varmaan useiten on tämä niinpä. Kyllä. Vaikea sanoa. Mutta siis sitä huolimatta niin se ei ole niin kuin
se toimii. Se toimii, se ei tunnu niin kuin sellainen päälle liimatulta, miten hyvin voisi tuntua. Se on niin orgaanisesti kirjoitettu sinne väliin, että sitä ei periaatteessa sitä ei välttämättä edes, ja näytelty, että sitä ei välttämättä edes huomaakaan ennen kuin tulee se yksi kohta, missä tai Mari Rantasella kysyy, että saatko sinä koskaan mitään muuta kuin niinpä tai vaikea sanoa. Tuskin. niin. Se oli hyvä se. Sitten taas Sundman on kanssa hauska pornokauppiassa, että kun mä nauroin siinä, kun ne haastattelee näitä näyttelijöitä. Voitko sanoa repliikin, vispipuuro on hyvä ruoka? Hyväile itseäsi ja sano repliikki, vispipuuro on hyvä, mutta kiihottuneesti. Joo. Mitäs muuta hyviä repliikkejä tässä on? Siis No Ratsumies on tietysti myös ihan tämmöinen, että meikäläinen on perusrehellinen jätkä ja turpa kiinni mussukka nyt tapahtuu. Ja siis tuntuu, että siinä on niin kuin sanottu, niin paljon niin sivuhahmoja, millä on hyviä repliikeitä, että kaikki ei suinkaan ole näille niin pääkatraalle varattu. Ei, siis ihan kautta linjaa on niin kuin kaikille nimihahmoille jotakin kivaa jossakin vaiheessa kirjoitettu. Ja just tyyli yksi minun henkilökohtaisia suosikkeja. Tosiaan just tämä, että tämä välillä sitten menee sinne vähän niin kuin vakavammalle osastolle. Ja siinäkin kohtaa nämä replat on tosi hyviä, että tulee tämä, kun tästä Ukia ruvetaan just vähän niin kuin tivaamaan siitä, että miksi sinä et ole käsitellyt tätä sun tyttären kuolemaa, että sä väität, että se murhattiin ja sä silti yhtä hyvin tiedät, että se on ollut itsemurha ja se on jäänyt mulle ikuisesti mieleen, että voiko siitä puhua, kun ei voi edes ajatella. Se jotenkin on niin kylmää kamaa. Ja esimerkiksi jos multa kysytään, niin mun mielestä Uki oli mun suosikkihahmo tässä kyllä, että Esko Salminen ihan loistava roolisuoritus. Ja siis jotenkin Ukin ja Raidin tää suhde on siis ongelmallinen, mutta sitten siinä jotenkin semmoista saa katsoa semmoista nautintoa siitä, kun ne löytää yhteisen sävelen. Ja myöskin siis tää porukka, sit, kun siihen porukkaan liittyy sitten Sundmani ja sitten sano Kari Sorvali. Kari Sorvalin tämä asekauppias Takamäki. Joo, niin. Sitten siinä oli sellainen yhdessä jaksossa, se oli hieno, kun oli porukalla, mitä ne söi jotain. Vanha jengi oli taas kasassa. Vanha jengi takaisin on löydetty. Niin siinä oli Marabou-jengit ovat olleet aikanaan Ruotsissa kaikki Marabou-suklaatehtaalla töissä. Mutta sitten tietysti myös on heti hyvänä kakkosena mun suosikki, niin Oiva Lohtanderi, eli Janssoni. Ihan Jussi palkittu rooli taisi olla tämä muistaakseni. Tai oliko TV-sarjan se on Venla palkittu, että ei ole Jusseihin päässyt, mutta muistan, että siis Lohtanderi ja Lehtisen niin roolit, nehän oli silloin jo aikanaan niin isoksi noteerattuja, että ne vähän niin kuin molempia urat räjäytti ihan totaalisesti, että tämän jälkeen olivat niin kuin ihan valtio ykköstaso, ihan no questions asked. Joo, en yhtään ihmettele kyllä, että siis sen verran vakuuttavaa settiä kyllä on kyllä. On kyllä kyseessä ja siis ylipäänsä niin siis tosi eeppinen sarja. Suomalainen 12-jaksoinen sarja. Jaksojen pituus on about 40 minuuttia. Vähän give or take. Että ei yhtäkkiä usko, että niin paljon matskua on niin mahdotettu siihen sarjaan. Mutta se on kuitenkin jotenkin tuntuu, että se on hirveän effortless niin tämän tarinan kuljetuksen suhteen. Ja myöskin sen niin komedian ja draaman painottelun suhteen. Eli siis varmaan huonommissa käsissä tämä voisi niin kuin olla niin kuin, jopa niin kuin totaalinen floppikin kyllä ja siis kamalaa katsottavaa, mutta tässä ei niin kuin tunnu mitään ongelmaa niin kuin vaihtaa sitä niin kuin kaistaa niin kuin tarvittaessa. Joo, siinä mielessä mä oon ihan äärimmäisen iloinen ja kiitollinen siitä, että tämä kaikista maailman instansseista tämä on päätynyt just Yleen tekemäksi, koska Ylellä on tämä, että ne oikeasti antaa tekijöille myös sitä aikaa tehdä sitä, että ei ole semmoista okei, tosta tuotanto käynnistyy, se pitää olla tonne syyskuuhun mennessä purkissa ja eetterissä. Mitä helvettiä, 3 kuukautta aikaa tehdä 12-osainen TV-sarja. Jep, luulisi jo kuvaava. Mitä järkeä hyvänen aika. Lopputuloksena on, kaikki tietää minkälainen se lopputulos on, ei kovinkaan mairitteleva, mutta tosiaan se, että kun tässä on annettu sitä aikaa, nyt on niinku tehty, että okei, meillä on iso projekti, paljonko te tarvitte aikaa? No selvä, me tarvitaan tämän verran ja sitten sitä on ruvettu rakentamaan, työstämään ja Dedis on laitettu semmoiseen paikkaan, että se on täysin realistinen. Ja sen kyllä näkee, että sinne on valikoitunut ne hyvät palat päälle niinkin sanotusti, että lopputulemana on se, että tästä puhutaan vielä tälleen kohta 30 vuotta myöhemmin vieläkin. Niin just, joo, eikä syyttä. Eikä syyttä. Ja niin kuin,
Mä tosiaan katsoin ekan kerran, sä oot varmaan katsonut useamman kerran. Ekan kerran silloin, kun tää uunituoreena tuli, niin joka ikisen jakson vahtasin telkkarista viikon välein. Joo, että oli todella hieno nähdä kyllä tää ja niin kuin, erittäin merkittävä pala televisiohistoriaa Suomesta kyllä, että siinä ei mitään epäilystäkään. Äärimmäisen vahva suositus 5/5, ei voi muuta sanoa. Joo, ja hyvät musiikit kyllä siis. Niin siinä on muutamat eri teemat on siinä, mikä alkaa pärähtää soimaan oikeissa kohdissa. Niin se pitää sanoa, että kukas tämä musan tekijä nyt oli. Maria Maa se oli, muistaakseni. Joo, kyllä. Ehdottomasti siis kyllä mä 4,5 tähtiä annan tässä, että ihan sillä mennään sidivili. Ja hirveä menestys oli kyseessä. Ja sittenhän ne päätti sitten vähän sen jälkeen, kun oli huomattu, että ihmiset todellakin tykkää tästä, niin pistetään Vilmi pyörii sitten. Eli Vilmiä pukkas sitten vuonna 2003. Kyllä, puoli vuotta sarjan päättymisen jälkeen tulivat siihen tulokseen, että tosiaan tarvitsisi varmaan jotakin jatkoa tuutata ja sitten ne päättivät lähteä ihan teatterielokuva tosiaan linjalle asian kanssa. Tämähän on tosiaan Tapio Piiraisen toistaiseksi ainoa teatterielokuva käsittääkseni, että TV-elokuvia ja sarjoja tehnyt. Toiset äärettömän hienoja, toiset vähemmän hienoja, mutta... Kyllä tässä vähän on semmoinen TV-elokuvan tuntu. On kyllä, että siis niin kuin, mä veikkaisin, tai voisin jopa veikata, että tämä on niin kuin suunniteltu alun perin saada, että okei, tämä tulee TV-elokuvaksi. Ja sitten on niin kuin päättänyt, että hei, tässä on kyllä jobseja siihen, että voidaan pistää teatteriinkin. Juurikin näin, ja onhan tässä niin kuin haiskahtaa vähän se kansainvälinenkin vesi siinä suhteessa, että täällä on niin kuin lähdetty hakemaan vähän ulkomaalaisia näyttelijöitä, on hahmoja, mitkä tosiaan ylipäätään voisivat puhutella ulkomaalaista yleisöä ja kaikkea tämmöistä. Ja tässä on ilmeisesti vähän niin kuin nälkä kasvanut syödessä matkan varrella, voisiko näin sanoa. Mutta tarinan keskiössä on jälleen kerran yllätys Ride, joka palaa 2 vuotta tämän sarjan tapahtumien jälkeen palaa sitten Suomeen ratsumiehen kyydissä sieltä sitten rekalla tulee ja sehän on sitten tullut sen takia Suomeen, kun epäillään, että hänen se tyttöystävänsä Tarja niin on kuollut tuhopoltossa. Kyllä, tämmöinen vähän anarkistinen sanomalehti Uusi Voiman, sen toimitus on poltettu ja sitä epäillään uusinatseja ja kaikkea tämmöistä. Ja... Se oli muuten ihan loistava, siis tuossa vielä palataan tuohon, siis se Uusi Voima, se toimittaja. Saatana lahtarit, jos muhun koskette, saatana. Niin... Perkele, perkele, mitä siellä on. Arvaappa perkele, mitä näissä papereissa lukee. Mutta anyway, sitten... tutkitaan tuhopolttoa ja myöskin sitten toi Janssonikin alkaa tutkimaan samaa tuhopolttoa. Ja kyllähän se juurikin näin on, että eihän se pelkkä tavallinen tuhopoltto ole, vaan että siellä taustalla on sitten isompaa yrityskauppaa ja valtiotason juonittelua sitten. Paljastajat halutaan hiljentää ja näin päin pois. Ja taas kerran se vyyhtihän menee sillä tavalla, että okei, että tuolla on toi tuhopoltto, siitä ottaa noi uusnatsit nyt sitten itsellensä vastuun ja sitten meillä on tämä tosiaan mielenosoitus, jossa on poliisin kumiluoteihin kuollut ihminen ja tosiaan siitä sitten alkaa poliisitutkinta talon sisällä, että kuka se nyt sitten ampukaan ja samaan aikaan Raidi tosiaan tulee sitten valtioon vähän selvittelemään, että mikäs juttu ja kuinka ollakaan, niin kaikki nämä sitten langat johtavatkin yhteen paikkaan. Ja joo, eli kutakuinkin samoja hahmoja nähdään tässä Pusillinen uusia mukaan lukien sitten tuo Jorma Tommila esittämä sitten tämä Legionalainen, joo. Ja, niin sanoitko että sä olet lukenut sen kirjan? Sitä en ole lukenut. Mä oon lukenut Raid ja Mustempi lampaa ja jonkun toisenkin mä olin lukenut, mutta en legionalaista. Okei. Mutta sekin just, että se tarina vissiin ei ole tähän. Ei, siis tosiaan hahmo pelkästään otettu. Ja legionalainen on mies, joka sitten on tappajamies ja polttaa tietynlaisia tupakoita siinä sitten. Ja tästähän tuli tämä surullisen kuuluisa skandaali sitten. Että... Joo, yksityiskohtia en nyt enää muista. Varmasti löytyisi, jos oikein lähtisi tonkimaan internetin syöverestä, mutta sellainen muistikuva on, että tämä hetkisen aikaa oli ihan niin kuin silleen vakavasti otettavan julkaisukiellon alainen tämä elokuva, että se on kuvattu ja kaikkea, mutta tätä ei saa julkaista, koska tässä selkeästi esitetään Gitanes savukemerkki todella isossa juonikuvassa, mikä paljastaa vähän niin kuin
tai johdattelee Raidin ja muut kumppanit sitten legionalaisen jäljille. Niin, eli kyseessä olisi niin kuin piilomainonta. Niin, että kun on aito tupakkamerkki kyseessä ja näin päin pois. Toi kuulostaa niin paskalta, toi kuulostaa just tämmöiselle suomalaiselle busybody-työltä. Niin kuin, joku virkamies on vähän niin kuin innostunut sitten. Ei tää nyt mun mielestä varsinaisesti ole tupakkamainos, vaan... No ei nyt varsinaisesti ei, että se kaveri kaiken kukkuraksi niin kuin yskii koko elokuvaa, että sillä on ilmiselvästi tappava keuhkosyöpä. Joo, ja muutenkin siis se, että niinku, ikään kuin tupakkamerkkejä ei olisi ikinä näytetty missään elokuvissa. Niinku. Että niinku, niin siis siinähän se herää se kysymys, että jos se olisi ollut feikki röökimerkki, niin olisiko se haitannut? Todennäköisesti ei olisi haitannut ja koko keskustelu ei olisi käytäkään, mutta kun se on aito tuotemerkki, niin ihan hevon paskaa. Ihan hevon paskaa tommonen, mutta kuitenkin ongelma saatiin selätettyä ja tää vihdoinkin sitten saatiin teattereissa julkaistua sitten. Ja, kyllä. Joo. Tää on ehkäpä... No sanotaanko näin, tää oli tosiaan kanssa niinku eka kerta kun mä näin tän tietysti, niin se tuntuu, että ne on halunnut tehdä sarjan, mutta vähän kunnianhimoisemman. Nyt mennään elokuvateatterin julkaisun, mutta tuntuu, että tässä on ehkä vähän liikaa kaikkea. Niinku, ja tää ei ole hirveän niinku, mun mielestä tasainen filmi. Siis tämän suuri ongelma tulee juurikin siitä, että tässä on 2 tuntia ahdettu aivan niin kuin siis varmaan se 12 jakson verran sitä materiaalia. Niin, sit, kun tuntuu, että siitä on sitten poistettu kaikki semmoinen elementti, mikä teki sarjasta just hyvän, eli nämä pienet nyanssit, eli Janssonin erektio-ongelmat, tää Hopon ja Silasaari, niin Susisaarin suhde siinä ja heidän hyvää juhannusta ja kaikki tämmöinen niinku yksittäiset jutut, mikä tekee niinku sitten ei niinku yksittäin, mutta niinku kokonaisuuteen tekee ison jutun, niin tuntuu, että tämä menee tosi kiireellä eteenpäin. Sepä se, että siis tosiaan hirveän paljon asioita tapahtuu, hirveän monta juonikuvioa pitää saada nivottua yhteen ja hirveällä kiireellä ja sitten se lopputulema on siinä, että siellä on sitä materiaalia aivan järkyttävän paljon liikaa ja ne kohtaukset, mitkä kaipais ehkä sitä aikaa ja painoarvoa, niin ne on loppu siinä vaiheessa, kun se fiilis pitäisi niinku käynnistyä. Niin just. Se on hitokseenmoinen sääli. Hyviä asioitahan tässä on niinku todella paljon ihan alusta loppuun asti. Näyttelijäsuoritukset kautta linjaa hyviä. Hahmot on taas kerran omat itsensä ja siellä on taas hyviä quoteja ja kaikkea muuta tämmöistä vastaavaa, mutta auttamatta niin kuin verrattuna tähän, niin aikamoinen niin kuin sekametelisoppa. Niin ja myös auttamatta niin kuin jää jälkeen, sit, jos mietitään ruotsalaisia elokuvatuotantoja, tämmöisiä rikoselokuvia, tanskalaisista puhumattakaan, niin mä en näe, että miten se niin kuin avautuisi niin kuin kauhean hyvin niin kuin ulkomailla sitten, että joo, siinä on hetkeensä ja näin, mutta kyllä se jää puolitiehen niin kuin joka saralla kyllä. Siis juurikin tämä, että tosiaan kun tässä on aikaa tehdä. Siis yksi semmoinen asia, jos ei usko, että miten paljon siinä on aikaa, niin on se, että kun katsoo ekan jakso, jossa on sydäntalvi ja Raidi tulee Suomeen, sillä on lyhyt tukka. Kun on viimeinen jakso, ollaan niin kuin juhannuksen korvilla, että siinä on niin kuin puoli vuotta mennyt ja sillä on hirveä reuhka päässä. Se oli nice touch kyllä tuossa, että sen vuoden aika. Niin, että tämä niin kuin oikeasti siihen on mennyt kuvauksiinkin aikaa se puoli vuotta. Niin. Että siinä on otettu aikansa ja sitten on kaupallinen elokuvatuotanto, sillä on aikataulu, sillä on kiire. Ja tuntuu vähän sieltä niin kuin tuntuu siltä, että on ollut sarjakässäri, että meillä on ollut kässäri kenties 6 jaksoa, ja sitten ne on alkanut, okei, me tehdään teatterielokuva, editoidaanpa tästä nyt sillä että se mahtuu tähän 120 minuuttia, mutta kun siinä ei ole niinku se elokuvan rakenne, vaan siinä on enemmän sen sarjan rakenne sitten. Siis mistä sitten on vaan poistettu sieltä täältä niinku matsku, että se mahtuu siihen. Kylläpä vain, ja siis no ei siinä siis loppujen lopuksi siellä, luojan kiitos, siellä kumminkin on sitten niitä hyviä kohtauksia ja hyviä hahmoja ja kaikkea tällä. Että kyllä tämä niinku selkeästi posin puolelle kallistuu, mutta juuri tämä, että sitten kun sitä verrataan semmoiseen 5 tähden kamaan, niin sitten se tuntuu ehkä sen puoli tähteä vielä huonommalta, mitä se todellisuudessa on. Se on vähän sääli siinä mielessä. Niin sanotaan, että jos mä olisin nähnyt tänne elokuvan ennen tätä sarjaa, niin ei mun tekisi mieli katsoa tätä sarjaa. Että jos tää on niinku se parempi versio siitä, isompi versio, niin en mä tiedä. Joo, ja siis tosiaan vielä kaiken kukkuraksi tämä, että tämähän elokuva on semmonen, että jos ei ole sarjaa pohjalla, niin aivan mahdoton päästä niinku. En mä tajua sitä. Siis se, että kaikki hahmot on pohjustettu jo valmiiksi. Just näin. Ja tosiaan se, että leffa alkaa, niin
okei, nyt mä just kun sain kopin tuosta hahmosta, niin sit sitä ei enää näytetäkään koko leffa aikana. Mikä toi yksittäinen pikkutyyppi, joka käytös? Ai niin, kuka on Maradona? Miten sä voisit ymmärtää? Kuka on ratsumies? Kuka on Sudman? Miksi on noin juoppu? Kuka on kuka? Ei ole mitään, eikä niinku kontekstia myöskään tähän tarjaan. Siis. Se pääsee, että niinku itsenäisenä elokuvana niin ei kyllä oikein hirveästi vakuuta. Hienoa meininkiä. Mä tykkään, että on pitkiä, rauhallisia ottoja, että niissä oikeasti kamera kulkee. Ei ole leikkauksia siinä vaiheessa, kun hahmot keskustelee, vaan se annetaan sen tilanteen elää ja kaikkea tämmöistä. Eli tietyllä tavalla tämmöistä niin kuin vanhan liiton elokuvan tekemistä, mutta kuten sanottu, jos ei ole nähnyt tuota, niin sitten ei ymmärrä tästäkään puoliakaan. Ja sitten kun on nähnyt tuon, niin tämä tuntuu vähän huonommalta, koska tämä on kumminkin niin helvetin hyvä. Joo. Kyllä siinä taso putoo näin. Ja siis hyvät musiikit taas oli ja Sundmanin hahmo oli varsinkin hauska se juoppohorkka metodi, mitä se vetää siinä sitten. Ja sitten tykkikohtaus, mä en tiedä mistä elokuvasta se oli, että en mä tiedä, pieni spoileri, mutta lopussa ammutaan antiikkisella rannikkotykillä sitten niin laivapaskaksi. Loppu menee aikamoiseksi fantasiaksi. Joo, mä en tajua. Ja siellä on niin kuin outo porukka mukanakin. Mitä ne kaikki edes teki? Siis sepä juuri, että kun tosiaan esimerkiksi kun ratsumies, niin ei sillä ole mitään syytä olla siellä paikan päällä. Kun se vaan on se, että se on varmaan ollut niin pidetty hahmo siinä sarjassa. No sepä just. Miksi sen pitää, siis mä ymmärrän, että se tulee sen kyydissä, kun se on rekkamies niin siinä alussa, mutta miten se tekee siellä lopussa? Sepä juuri, että siis tosiaan kyllähän tässäkin niin kun, sanotaanko näinpä, että todellisuuden ja realismin rajat saa vähän kuminauhaa, en mä sitä sano, mutta tässä se menee sitten loppua kohden tosiaan ihan sille osastolle, että joo. Joo, ja tuossa piti sanoa vielä, että siis molemmissa näistä on, että siellä on paljon semmoisia tapahtumia, mikä on niinku todella convenientti. Plot convenience on että siis yhtäkkiä niinku hahmot toisistaan tietämättä sattuu olemaan samassa paikassa samaan aikaan. Tai joku sattuu juurikin niinku tiettyyn asiaan liittyen tuntee jonkun henkilön, joka oikealla tavalla sitten antaa tietoja tästä. Tai sattuu näkymään papereita jossain paikassa, mistä joku tietty henkilö sitten, joka sattuu tuntemaan tietyn henkilön, niin on nähnyt ne. Se on juurikin näin. Siis tuossa sarjassa siinä on se helpottava tekijä, että okei, siinä on sitä kalliospurkumeininkiä, että nämä alamaailman ihmiset oikeasti, ne hakee tietonsa justiinsa vasikoilta ja tämmöisiltä vähämielisiltä, jotka tuntee kadut ja kaikkea muuta. Että siinä on tämä iso jättimäinen verkosto, että totta kai kaikki tuntee jonkun tyypin johonkin tämmöiseen hommaan ja mitenkä löytyy just ne sopivasti ne paperit sieltä. No se sitten käy ilmi, että se on pölli niitä papereita jo vuosikausia sieltä ja luoja yksin tietää mitään niin kuin ruokalistoja tuonut sieltä tullessa ja tälleen. Mutta tässä tosiaan niin yhden pisteen jälkeen ei ole enää yhtä ainutta kohtausta, etteikö niin vähintään 3 eri porukkaa ole samassa paikassa ihan täysin sattumalta samaan aikaan. Joo, se on vähän sellaista, mutta joo, emme tiedä, että siis sanotaan näitä nippanappa 3 tähteä. Kyllä mä sen 3 tähteä mäkin annan jo. Nippanappa. Multa tulee nippanappa. En mä kehtaa 2,5 antaa, mutta sanotaan, että en mä sitä varmaan uudestaan tuu katsoa, mutta helposti voisin kuvitella, että sarjaan tuun katsoa vielä uudestaan. Niin siis mä oon itse vähän siihen fiilikseen aina näiden kanssa jäänyt, että mä nyt tuo sarja oon uusinut tässä aikaisaa tuossa 30 vuodessa, ehkä se nyt 3-4 kertaa. Ja kyllä mä joka ikinen kerta oon saanut itteni kiinni, sitten kun se sarja on ohi, niin no katsotaan se leffakin nyt sitten, että vaikka sen tietää, että ei se yhtä hyvä on, niin comes with the package. Niin, kyllä siinä on vähän tietty tommonen haikea fiilis oli tuossa ton sarjan loputtua, että kyllä siinä mielellään sit palaa näiden hahmojen. Vielä yksi. Niin, vaikkei se on niin hyvä, mutta mielellään vielä kerran revisit tähän ja saadaan tietynlaisia vielä lisää päätöstä siihen, vaikka kyllähän tässäkin vähän kivasti jää auki tää loppu siinä. Kyllä, sitten. Ja siis kyllähän se haisee se loppu sille, että tässä ilmiselvästi on haluttu lähteä tekemään kumminkin jonkunlaista franchisea. Se on sitten toinen kysymys, että jos ne olisi jatkanut tuolla TV-sarjan linjalla, niin olisiko niitä kausia tullut sitten enemmän? Ehkä. Mä en osaa sanoa, että vois kuvitella, että ne olisi Yle olisi tilannut uuden kauden raidia. Että mä en tiedä, miten tämä elokuva menestyy, että saattaa se olla, että jos elokuva on vähän floppi ollut. Kyllä mun mielestä tällä oli joku lähemmäs 100 000 katsojaa. Ei se kuulosta flopilta. Ei se floppi ollut, ei missään nimessä varmastikaan, mutta juuri tämä, että
vastasiko se sitten niin kuin tekijöidensä odotuksia ja tällä viisiin, että se, että ensimmäisellä kerralla tehtiin näin hieno setti, toisella kertaa no jaa. No, mutta sitten just se, että no ei ehkä jaksa enää jatkaa, mutta sitten jos olisi jatkettu TV-sarjalinjalla samoilla resursseilla, samalla aikataululla ja tälleen, niin luojaksi tietää kuinka monta niitä olisi voinut tulla. Niin. Nyt jos miettii jotakin Ylen maalaiskomediasarjoja, mitä on niin kuin varmaan 5 kautta. niin. Että jos semmoista tehdään, niin miksi sitten ei saatu lisää raidia? Kysyn vaan. Ja kysyn myös sieltä teillä kotikatsomasta, että onko tullut katsottua raidit, ja jos ei ole tullut, niin tekikö mieli alkaa katsomaan raidia? Kiitoksia Jere näistä kommenteista ja katseluseurasta, ja me palaamme sitten taas John Woon pariin sitten seuraavassa Elokuvan Expertit-jaksossa. Ja jos siellä kotikatsomossa on joku, joka on joskus 90-luvulla nauhoittanut Rapmanit ja Nortiat ja muuta vastaavaa, niin laittakaapa kuule eetteriin jakoon. Niitä ei löydy enää yhtään mistään muualta kuin yksityisnauhoilta. Onko se Rapman, niin onko se niinku RAP? Siis nyt kysyt melkein 40 vuotta vanhaa asiaa, niin en muista enää. Myöskin hienoja sastoja. Kai Lehtinen on räppimies.